Jees, ollaan täällä Markkurin juna-asemalla ja niin pari toveri osti tästä tällaisen Ice Cafe, mistä tulee vielä yksi mun ketä mä eniten arvosta tube-tyypeistä, Isvaffeli Järvinen, vähän samantyyppinen nimi. Ja no en ole normaalisti sumppia tai tämmösiä kylmäjuttuja, mutta ajattelin, että kun kaveritkin ostaa, niin ostetaan itekin, niin päästään itekin testailemaan omalla kielellä, niin ei tarvitse kuunnella mitään mielellä muuta. Ja niin jos tutkaillaan ensin tätä ihan ulkomuotoa, niin tossa on tämmösiä italialaisia juttuja. Mutta niin, jos mennään nyt vaan suoraan ääntä kohti. Eli, oi, sieltä. Maistetaan. Otettiin kunnon hömpsyt. Ihan maitonen jees maku. Maistuu se sumppikin siellä, vaikka mikä asiantuntija oo. Kermaa on sillä että kissallekin maistuis. Mitä mä antaisin kokonaisarvioksi? Grafiikasta 1,5/5, maku 3,5/5 ja kokonaisarvioksi annetaan 3/5 ja 0,5. Ja täältä tähän jatketaan roadtrippiä.